31 erilaista indotemppua, koska mä laitan sen short-videon, johon tuli 25 tykkäystä ja 3 uutta tilaajaa, eli silloin nyt tulee 31 temppua. Sitten eka temppu, vippi. Toi laskette. Okei, sit toka temppu, tuplavippi. Noin. Kolmas temppu. Vedetään vaikka perus X-up. Sitten 4. temppu, bar spin. Helppo. Sitten otetaan vaikka 5. tempuksi 180 ja heti perään vedetään 180 ja heti sen perään vedetään vielä. Oman temppuun mä oon tehnyt. Vippi, tupla, vippi, 4. Okei, tehdään 180, eli siinä on, nyt on 4, sitten sen jälkeen otettiin 5 temppua. Sitten tää 6. temppu, 360 heti perään. Okei? Eli 180. 180. Ja ottakaa uudelleen 360. Noin. 7. temppu on vielä downside. Laskette. Sitten 8. temppu. Vedetään silleen downside, mutta vaan hiilin. Eli silloin se on niinku näin. Voi laskette. Sitten oliko toi 8. temppu? Varmaan. Okei, 9. temppu on vedetään vaikka 180 vippi. Tosta vähän ja voiko vedetään vähän parempi, Sitten pikku tauko. Okei. 10. temppu on tiklesi täältä. Jes, ekalla. En usko, että menee ekalla helposti. Sitten 11. temppu. Ruvetaan tekemään tosta alas temppuja. Tehdään baarsi. Se on ihan erilaista, että tästä alas kuin tuossa flatilla. Katsotaan meneekö ekalla. Okei, viimeinen yritys tätä temppua. Emme vähän temppu. Nyt. Voi muuten laskea. Jes. Eli 11 temppu barstiin. Vedetään 18 tempuksi tuplavippi tosta alas. Se pitäisi olla yllättävän helppo. Voi saa luvalla niin laskea. Joo, mä lasken nyt ton. Ei kyllä ollut yhtään hyvää, mut okei, nyt mä keksin hyvän temppu. Tehdään dip tästä alas. Se on 13 temppu. Miksi mä yppäsin selällä? Joo, mä en kyllä yritä uudelleen. Mennään seuraavaan 14 temppuun mieluummin. Mä en enää jaksa. Mä menen nukkumaan. Okei, jatketaan temppuja. Tota ei lasketa, mutta mä lasken sen silti. Mä en enää keksi temppuja. Okei.
Mä en vaan enää pysty täällä temppuimaan tuolla. Elikkä mulle pitää ottaa rangaistus. Mikäs se olisi hyvä rangaistus? Mennäpä etti. Okei, meidän rangaistus on tää, koska mä en vaan jaksa enää keksiä uusia temppuja. Siinä sitä on. Okei. N, Y, T. Joo, tää video loppuu tähän.